What up? Mä oon nyt Aasiassa. Eikä mulla muuta. Tää on ihan hullun siistiä, niin kun näette nää maisemat. Mä en oo ikinä ollut tämmöisessä paikassa. Mä oon vaan niinku uneksinut ja unelmoinut ja kattunut sitä Instagramista kuvia niinku paikasta, missä on sinistä vettä. Kattokaa tota mestaa. Siis mulle kaikki tää on jotenkin niin uutta ja siistiä ja oh my god. Tää on ollut ihan hullun siistiä. Mä heitän tähän loppuun teille pienen semmosen en mä tiedä mikä tää voi olla, niinku musavideo ehkä, en mä tiedä, joku sen tapane. Ja mä en tiedä milloin mä voin ladata tän teille YouTubeen, koska meillä on vähän siellä täällä aika huono netti. Mut mä voin kertoa tästä reissusta teille vähän sen. Eli mä oon täällä mun kaverin kanssa ja tää on vähän tämmönen extempore reissu, koska mulla ei ollut mitään niinku aikaisempia reissuja. Ja mulla alkaa nyt koulu, niin mun kaveri painosti, että hei nyt lähet reissuun, että nyt niinku helvetti, kun otat niskasta kiinni ja oikein otat kunnolla kuukauden lomaa Aasiassa. Mä oon se, no vois. Ja nyt sit mä niinku vähän epäröin sitä tottakai, mut nyt kun mä oon täällä, mä oon ihan silleen niinku wow, vittu tää on siistiä. Ja mä oon ollut vasta viikon. Tää on silleen, että me lennettiin Bangkokiin, me oltiin siellä yksyä, sit me lennettiin Manilaa. Manilassa me lennettiin Filippiineille. Nyt me ollaan täällä Filippiineille kaikilla saaristoilla, koronin saaristolla. Ja täällä on ihan sikamakeeta ja täältä me lennetään El Nidoon, tai me lennetään, otetaan lautta. Ja sit sieltä taas Manilaa, sieltä lento Singaporeen, missä me ollaan taas muutamoja, mut sit siinä Singaporeen kohdalla on se, kun mä tuun suoraan Suomeen ja sit siellä on se Panta Meet & Greet, missä mä oon koko päivän ja sit illalla mä lennän takaisin Singaporeen ja sit jatkuu reissu Balille ja minnekö vielä uudestaan Bangkokiin ja oi. Mä oon jotenkin niin iloinen tästä reissusta. Sit tosi monen kyllä kysely, että eikö toi kallista, niin on tää kallista ja näin, mut niinku säästää rahaa, niin kyllä niinku kaikilla tämmöseen on varaa. Et ei tää mitään superkallista nyt kuitenkaan oo. Ehkä lentot on niinku kalleimpia, mut senkin kun sä otat suoraan yhteen kohteeseen ja oot siellä vaikka 3 viikkoa, niin kyllä täällä kerkee ja niinku voi tehdä kaikkea. Täällä on itseasiassa tosi halpaa vielä ja ihan hullun siistii. Ei mulla muuta kummosempia. Hyvää kuuloja, oon elossa ja toivottavasti ainakin silloin kun mä lataan vielä tän teille. Tässä voi kestää vähän aikaa, jopa ehkä vasta silloin, kun mä tuun Suomeen, mutta katsotaan. Heippa! Standing in the cold and the frozen wind, I'm leaving you behind, but it's not the end. No, no, no. Walking on a plane as I hold my breath. It's gonna be weeks till I breathe again. No, no, no. I know that you hate it, and I hate it just as much as you. But if you can brave it, I can brave it all for you. Call me anytime, you can see the lightning. Don't you feel alone, you can always find.